Mennään seuraavaan kuumaan asiaan, nimittäin ulkoiseen turvallisuuteen. Ensi hallituskaudella on tarkoitus päivittää Suomen nykyiset Hornet-hävittäjät modernimpaan versioon. Julkisuudessa on puhuttu, että koneita pitäisi hankkia 64 kappaletta. Onko tämä mielestänne oikea määrä? Tehdään taas kierros ja aloitetaan sieltä Suomen kanssa ensin. Joo, me lähdetään siitä, että pitää järjestää Suomen puolustuskuntoon. Ja siinä nimenomaan maamiinat, torjunta... Nyt Hornetit, mennään lyhyesti eteenpäin. Hornetit käy kyllä, mutta vasta sen jälkeen, kun saadaan kunnolla nämä torjuntaohjukset, maamiinat ja niin edespäin. Se selvä. Feministinen puolue. Hävittäjähankinnoilla me sijoitetaan 10 miljardia tällaiseen oletettuun sotilaalliseen uhkaan sen sijaan, että me laitettaisiin esimerkiksi 10 miljardia todelliseen uhkaan eli ilmastonmuutoksen torjumiseen. Vastustamme täysin. Kommunistinen työväenpuolue. Ei tarvita hävittäjiä, tarvitaan rauhanpolitiikkaa. Ydinaseet on vyöhyke, esimerkiksi tämä YK:n ydinaseet kieltävä sopimus pitää ratifioida Suomen. Baltian ja Pohjoismaiden ydinaseet vyöhyke itse asiassa voisi olla se, mitä Suomi... Vielä tähän määrälliseen kysymykseen. Geopolitiikasta puheen ollen Suomi tekee turvallisuuspoliittista yhteistyötä Yhdysvaltojen, Naton, Ruotsin ja tietysti EUn kanssa. Ja yleisökysymys. Mikä on puolueenne kanta Suomen osallistumisesta kansainväliseen sotilaalliseen yhteistyöhön? Suomen kanssa lähtee siitä, että Suomi pitää seistä omilla jaloilla, Suomen pitää olla puolueeton, Suomi ei saa lähteä näiden suurvaltojen ristiriitoihin mukaan, vaan huolehtia Suomen kansan edusta. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että meidän pitää päästä irti myöskin tästä NATO-yhteistyöstä. Nyt on kummalliset, Ylekään ei kysy tästä mitään. Kukaan ei halua puhua siitä mitään, vaikka tämäkin on tehty ilman eduskunnan tahtoa. Isäntämaasopimus on käytössä tehty ilman eduskunnan tahtoa. Ja meillä on vielä joukkoja nyt ympäri maailmaa käytännössä. Suomalaisia joukkoja Afganissa. Mitä ne siellä tekee? Tukemassa oopiumikauppiaita. Ne pitää vetää myös myöskin Suomeen takaisin. Suomen eduskunta kyllä ihan oikeasti päättää niistä linjoista, missä Suomi on. Mutta jatketaan tästä kysymyksestä. Suomen pitää irtaantua yhteistyöstä Naton kanssa ja ylipäätään kaikkien sotilasliittojen ulkopuolella pysyä. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän pitää myös olla harjoittelematta sotaa tällä alueella. Eli nämä 80 vuosittaista sotaharjoitusta, niitä me emme tarvitse. Meidän kyllä pitää irtaantua niistä viimeisen 5 vuoden aikana virallisen Suomen sopimista 2 tai useamman välisistä sotilaallisista sopimuksista. Siellä on JEFiä, siellä on Ranskan interventiosuunnitelmia, siellä on Nordefco, pohjoismainen hanke, joka on kaikkea muuta kuin Pohjola-Nordenin kesäleirejä. Eli irti militarisoituminen. Jatketaan tässä ihan samassa aihepiirissä, muutkin pääsevät kyllä ääneen. Otetaan käsiäänestys taas vaihteeksi. Kuvitteellisessa konfliktissa, onko Suomi mielestänne osana länttä? Jos on, niin käsi ylös. Kommunistinen työväenpuolue. Suomi on lähentynyt NATOa jo parinkymmenen vuoden ajan ja NATO puolestaan on Yhdysvaltain kassara tarkoituksena piirittää Venäjä ja sen luonnonvarat. Onko Suomi osana länttä? On, tällä hetkellä se on sit osa tätä. Joo, eli kysymys oli ehkä hiukan epäselvä. Eli meidän Suomen pitäisi olla puolueeton, pitäisi olla liittoutumaton, mutta meitä ollaan vähitellen takaoven kautta viety siihen NATO-yhteistyöhön. Kyse oli kuvitteellisesta konfliktista. Pitäisikö silloin Suomen olla osa länttä? Joo, Suomen kanssa sanoo, että ehdottomasti Suomen pitää pysyä puolueettomana. Suomen pitää pysyä kaikkien kriisien ulkopuolella, pysyä puolueettomana. Meidän pitää ylläpitää tätä Urho Kaleva Kekkosen oppia, eli geopoliittiselle asemalle emme voi mitään ja sen takia meidän pitää pitää hyvät suhteet sekä itään että länteen. Me olemme puolueeton maa. Miten Suomen turvallisuus taataan? Nyt taas käsiäänestys. Pitäisikö asevelvollisuuden koskea myös naisia? Ken haluaa aloittaa? Pidemmällä tähtäimellä tulisi siirtyä kohti tällaista enemmän kansalaispalvelusta, jossa myös on mukana tällaisia muun tyyppisiä tehtäviä, kuten esimerkiksi ilmastonmuutoksen torjuntaan liittyviä tehtäviä. Joo, me katsotaan suojeluskuntamallista maanpuolustusta, mikä perustuu hyvin pitkälle myöskin sitten vapaaehtoiseen yhteistoimintaan eri paikallistasoilla, vähän niin kuin Sveitsin mallinen järjestelmä, mutta ei naisten pakollisella asepalveluksella. Meillä on puolueohjelmassa tavoite, tai me vaadimme, että Suomessa on pelkästään rajavartiosto. Tänne ei tarvita armeijaa laisinkaan. Me tarvitaan rauhanpolitiikkaa yksinkertaisesti.
Kyllä. Me halutaan pitää se 3,2 miljardia, joka armeijalla on vuosibudjetissa, mutta me halutaan kehittää sitä ihmisen osaamisen ja myöskin sotilaan osaamisen kautta, ei hyppypommien kautta, vaan ihmisen sisällä osaamisen kautta. Joo, meillä ei puolueohjelma sano tästä asiasta varmaankaan mitään, mutta kyllä olen sillä kannalla, että siinä on ihan riittämiin, että miehet opetetaan tappamaan, että jos naisetkin vielä opetetaan, niin mihin tämä maailma menee sen jälkeen. Jatketaan turvallisuudesta. Yhdysvallat, mutta myös Venäjä pyrkii muuttamaan sääntöpohjaista maailmanjärjestystä. Venäjän tavoitteena on hajanainen länsi. Miten Suomen tulisi luovia tällaisessa tilanteessa? Suomen pitää harjoittaa hyvää yhteistyötä kaikkiin suuntiin. Ennen muuta nämä pakotteet omalta osaltamme poistaa. Ja tarkoittaa käytännössä hyvää taloudellista yhteistyötä Venäjän ja Pietarin alueen kanssa. Sehän on ruokkinut Suomea vuosikymmenet, itse 100 vuotta. Joo, herra puheenjohtaja taisi sanoa, että Venäjä yrittää synnyttää hajannusta lännessä, vai niinkö se oli? Sanoin, että Venäjän ulkopolitiikassa tavoitteena on hajanainen länsi. No varmasti joo, ja niin on myöskin sitten taas USAlla tavoitteena on hajanainen itä. Eli tämä on ihan päivänselvä. Mutta kuten on huomattu, nykyisin turvallisuuteen liittyy uhkia demokratialle, on vaalihäirintää ja sitten on ulkopuolelta tulevat yritykset vaikuttaa vaaleihin eri keinoin myös algoritmipohjaisesti. Ja tämähän ei koske pelkästään Suomea. Miten Suomen pitää varautua hybridivaikuttamiseen ja muihin tällaisiin laaja-alaisiin turvallisuusuhkiin? En näe kyllä Suomella olevan tämmöistä uhkaa. Pikemminkin uhka on siinä, että eduskuntapuolueet saa 10 miljoonaa euroa rahaa valmistautuakseen näinkin vaaleihin, kun taas meille ei annettu mitään. Me olemme pelkästään jäsentemme varassa. Tämä kysymys hybridivaikuttamisesta on tärkeä ja se liittyy ehkä siihen, että meidän pitäisi ylipäänsä pystyä puhumaan turvallisuuspolitiikasta enemmän tämmöisen laajan turvallisuuspolitiikan näkökulman kautta, jossa me varaudutaan uudenlaisiin uhkiin, joita on kuitenkin myös tämän lisäksi. Esimerkiksi ilmastonmuutos. Otetaan seuraavaksi yleisökysymys. Pääset ääneen ihan kohta. Yleisökysymys. YK:n tuoreen raportin mukaan Suomi on maailman onnellisin maa jo toista kertaa peräkkäin. Aina sen valittamisen ja vastustamisen vastapainoksi kertokaa vaikkapa 3 asiaa, jotka ovat mielestänne hyvin Suomessa. No Suomessa ainakin, Suomi on vielä suomalaista maata. Tämä ei ole vielä mennyt siihen, mitä on tapahtunut monissa muissa maissa, kuten esimerkiksi Ruotsissa. Suomalaiset on rehellisiä ja kansa, joka ei ole velkaa kenellekään yhtään mitään. Sen takia suomalaisten pitää huolehtia omasta maastaan. Niin, mutta vastasin kyllä näihin 4 tai 5, mitä mä en sanonut vasta. Minä pyysin muistaakseni 3 asiaa. Ja kun oikeasti tapaa ihmisiä tuolla kadulla, niin ei ne kyllä mitään onnellisia ole. Et siis valittaminen onneksi. Tänä päivänä niille, joilla on rahaa, on Suomessa kaikki ihan hyvin. Mutta ne, joilla ei ole rahaa, niin ei ole hyvin. Otetaan seuraavaksi taas tällainen kuviteltu tilanne. Puolueenne tarvitsisi 2 nykyistä eduskuntapuoluetta hallituskumppaniksi kokoon katsomatta. Mitkä 2 puoluetta olisivat sopivimmat hallituskumppanit viemään teidän tavoitteitanne läpi? Onko pakolla eduskuntapuolueita? On. Tähtiliike ja Kansallispuolue. Ei mikään eduskuntapuolue aja niitä tavoitteita kuin me, esimerkiksi kapitalismin kaatamista ja sosialismia. Näidenkin vaalien yhteydessä puhutaan nuorten äänestysaktiivisuudesta. Miten puolueenne saisi myös nuoret äänestämään? Tarjoamalla nuorille toivon näköaloja. Mä uskon, että nuoret saadaan äänestämään, kun otetaan vakavasti heidän huoli ilmastonmuutoksesta. Kiitokset keskustelijoille ja kiitos myös katsojille. Hyvää illanjatkoa.